Tervetuloa rentouttavalle mindfulness-hetkelle. Voit sulkea silmäsi ja anna jalkojesi ja käsiesi painua kohti lattiaa. Anna maan vetovoiman vetää koko kehoa puoleesi. Ja voit jopa tuntea, kuinka kehosi alkaa tuntua raskaalta. Voit myös aistia pinnan, jolla istut tai makaat. Anna kehosi asettua alustaa vasten. Hengitä nenän kautta sisään ja puhalla hitaasti suun kautta ulos. Nenän kautta sisään ja vieläkin pidemmin puhalla ulos hitaasti. Toistetaan tämä hengitys vielä 2 kertaa. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Nenän kautta sisään ja hitaasti suun kautta ulos. Anna hengityksesi tasaantua nyt luonnollisen rytmiinsä ja voit huomata, kuinka ilma virtaa kehossasi jokaisella sisäänhengityksellä. Anna ilman kulkeutua rinnan alueelle, vatsan alueelle ja alaselkään. Anna ilman täyttää kehosi lempeästi ja luonnollisesti. Nyt voit viedä tietoisuutesi tarinaan, jonka kerron sinulle. Kuvittele se kanssani. Kuvittele, kuinka kehosi ympärille kietoutuu kaunis ja pehmeä, turvallinen sininen valo. Valo kietoutui pehmeästi ympärillesi ja hyväilee sinua hellästi. Hyväilee selkääsi, käsiäsi, jalkojasi. Tuo valo nostaa sinua ilmaan kevyesti ja hitaasti, turvallisesti, aivan kuin keinutellen. Valo tuntuu osaavan pitää sinusta hyvää huolta. Sininen valo on niin pehmeä, ilmava ja kannatteleva. Valo lennättää sinua hitaasti eteenpäin ja sinä annat sen viedä sinua kaikessa luottamuksessa. Nyt tunnet, kuinka valo laskee sinut maahan ja näyttää sinulle jotain. Kiinnität huomiosi edessä leijaileviin, kauniisiin tähtiin. Jokaisella tähdellä
on oma valonsa. Sininen lempeä valo kuiskaa sinulle. Nämä kaikki valot ovat sinun vahvuuksiasi, kykyjäsi, taitojasi ja ominaisuuksiasi. Kaikkea sitä, mitä sinussa jo on. Sinä olet todella tärkeä ihminen. Tässä maailmassa on tarvetta juuri sinun kaltaisellesi ihmiselle. Osan vahvuuksistasi ehkä tiedät, mutta osa niistä ei ole vielä paljastunut sinulle. Kaikki nämä kauniit valot, ne ovat sinun. Katsele noita valoisia pieniä tähtiä. Huomaa, että ne liikkuvat lempeästi keinuen ilmassa. Nyt haluan, että seuraavalla sisään hengityksellä jokainen tähti lähtee hitaasti leijailemaan sinua kohti. Hiljaa leijaillen, keinuen. Tanssien valot saapuvat lähemmäksi sinua, kunnes ne katsovat sinua lempeästi ja pyytävät lupaa. Valot laskeutuvat kehosi yksitellen. Voit todella tuntea niiden lämmön. Joku tähdistä laskeutuu otsallesi. Joku jalkaterällesi. Yksi sydämellesi. Toinen kädellesi. Yksi vatsallesi. Aistin nyt hetki näiden tähtien sulautumista sinuun. Nyt sininen valo kietoutuu ympärillesi ja kannattelee sinua taas lempeästi. Se tuo sinut takaisin sinne, mistä aloitit tämän matkan. Nyt lasken 5. Ja voit tuntea virkistyväsi jokaisella numerolla yhä enemmän. 1. Tunnet, kuinka energia ja elinvoima palaa kehosi. 2. Sormesi alkavat liikkua. 3. Varpaasi alkavat liikkua. 4. Päähän ja hartioihin tulee liikettä ja energiaa. Ja 5. Voit avata silmäsi ja tuntea lempeän energian ja voiman palautuneen kehosi. Voit palata takaisin tähän hetkeen. Sinä olet todella arvokas ja tärkeä. Muista se.